见了。Missään vaiheessa Järvinen nostaa puolestaan ne boksiin ja siellä tulee nyt sitten Tamminen. Järvinen jatkaa vielä laitaan. Sieltä palloa toimitetaan keskustaan ja nyt Pennanen. Kapteeni nostaa pallon taka-alueelle. Murillo rinnalla alas lähtee laukkoon. Ja oppa komea. Pystyy juoksevaan Rangelia. Nyt aukeaa myöskin tilaa Niskaselle. Rangel nostaa taidokkaasti. Niskasen paikka! Uusi paikka, mutta...